tossa ja... Katsotaan kuinka vituksi tämä menee tämä peruutus. Se nollakameraa tuolla. Ei pojat, ei näin. Tuukko nää spektaamaan, hoitte vai? No, katsotaan miten ne ammattilaiset tekee nämä hommat. On mitään vaikeaa, kun näkis se ruudun vaan tuota jostain kilometrin päästä. Nehän on täysiä ruutuja. Tuon tienpielessä on tyhjä ruutu. Sillään, että ammattilaiset vaan törmäilee. Pitäisikö laittaa vielä ruudunjako päälle? Kaikki mehut irti koneesta. Joo, tää rekka on kyllä ihan päin persettä. En varmaan näkyy hyvä. En varmaan hyväksy, vaikka peli hyväksy, niin en varmaan tämmöstä suoritusta en hyväksy. Ei. Konkitavara. Suorempaa. Ja enemmän tonne oikealle. Enemmän oikealle tee. Ei perse, se on vieläkin. Vääristää toi peili. Tosta toi kärry on vaan niin leveä. Mä tarvii hei etuauto, leveä kuljetus. Eiköhän sulle tuu tossa 200 kilsaa tulee semmonen etuauto. No niin, eiköhän se riitä. Se on hänessä. Ei se nyt ihan konkikamaa on, mutta silti. Ei ihan tarpeeksi. Vielä kun sen rekordin laittaisi tohon päälle, niin olisi varmaan hyvä juttu. No se nyt aika. No vähän vitossa, mutta... Joko mennään live. Live on päällä ollut jotain... mistäkään... 5 minuuttia. No joo. Onko sä tähän, niin lähetään. Joo, mä voin tulla juu. Tarviks sun käydä vielä jossain? No, Hakee juoma. ei tuu, on tos vissi. Tai jos 1000 kilometrin päästä käydään vaikka tankilla, niin... no, hemmetin hyvä. Mulla on kuule semmonen ajatus, että me käydään vähän aikaisemmin. Ai jaa, paljon se on range. Ei tässä 800. Eli varmaan jossakin, katsoo tuossa mikä tien pielessä sattuu olevan joku paikka, niin siitä nappasta. Tosta vähän kuvamateriaalia kuule. Älä enää syö leipää tässä, on leivänmuruja, tiedätkö, hampaan välit täynnä. Nyt ei pysty hymyilemään. Mikäs se nappi oli, millä noin saakeli tekstit saa helvettiin sun name tagi? Tämäkin vai? Siis tuolla tapulla sai ton... Ei kun... Mistä siinä on joku nappi? Niin taisi olla. F2, 3, 4. 11. Koita 11. Oi kato perkele, kiitos.
Raps. No niin, siinä on vähän kovia räpsit. Mä räpsin kanssa vielä. Räpsi vaan. Räpsitään, mikä keritään. Noin. Vähän kuohu. Ai niin se täppä muuten. Juu. Vittu. No, mä laitan tonne Lindakäisen kohdalle. Ei vittu, sit se ajettaa tuolla. Eikö laita se kärsämä siihen ja sitten sinne toiseen päähän sitä tietä 2 kasia, niin se Kokkola, no ihan sama. Se meni, juu, Eikö se niin riittää. pitää? Hetkonen. Muuta täppää ei tarvitse laittaakaan. Eikö sit se ei mene tuolta? Toho. Eli tossa Tampere, Seinäjoki, Kokkola, Oulu, Kemi. Te katot 9, niin 3-tietä ja sit 19 tie. Ja sit tonne 8-tielle. Siis ihan, no, ainoa täppä, ensimmäinen täppä tulee Kärsämäkeen. Ensimmäinen täppä sinne ympyrään, missä se Renari on, niin ennen sitä. Ja sieltä katsot tie 28, niin kohti Kokkolaa, niin sinne risteykseen täppää, niin se ohjaa sen suoraan 8-tielle. Juu. No Muuta ei tarvitse tehdä. Joo, nyt se pitäisi olla oikein. Tampere, Jyväskylä, Viitasaari, Kärsämäki, Ylivieskan vierestä ja Kokkolaa ja sieltä sitten Oulu. No ehkä se nyt on niinku tän. Joo. 1311. Joo, kyllä, saman verran. Pitäisikö meidän kohta lähtiä ja ei myöhästä aikataulusta. Joo, lähdetään etuajassa. Joo, 3 ja risattu tässä aikaa vielä. No niin, ei sitten. Mä voin lähteä edeltä, niin Joo. Tosta toi juomapullo tosta Turkiestä vittuun. No niin, tää lähtee nyt. Käsijarru pois päältä, no niin heti. Joo, helpotti kyllä huomattavasti, kun sen otti tosta irti. Niin. No niin, tää mun rullatuoli, sitten kun paino jarrua, niin lähti taaksepäin. No. Renkaat on nyt vähän huonosti. Kohtuu on ratti kädessä siellä vittu. Niin on. Ja Topi näyttää, tiedätkö kohti kattoa. Juu. Mä hiljentelen täällä tällä. Kun lähdettiin niin ajoissa, niin ei paljon haittaa. Kovasti toi väittäisi, että me oltais 3 perillä. Juu. Se varmaan on niinku mä luulen, että se on viimeistään.
ei tarvinnut punaisia päin ajalla. Juu, yövuoro vihreällä täällä tullaan. Mitä vauhtia mennään? Ei oo väliä. Olisiko vaikka 90? No, 90. Ootas kun mä saan tän viimaliiterin kiihdytettyä siihen vauhtiin. Juu. Voi. Tuonne 90. Oho. Voidaan me reippaamminkin mennä sitten tossa, kun jos näyttää siltä, Joo, siinä tulee vissiin. että vois mennä päästään näistä sokkeloista eroon. No joo, laitetaan sitä vaikka joku 95 tyyliin. Kun näyttää paremmalle. Siinä on nyt vissiin jonkin sortin ramppi edesäpäin. Juu, käännetään. Tuu kehälle vielä. Kehälle siitä niin. Niin. Meinas tulla toi Turku liian lähelle. No joo, pitää lähteä karkuun. Juu, nyt ylös äkkiä tästä. Hiljainen on kylätie. Se on kyllä totta. Jos tosta kun päästään kehä 3 tonne kolmostielle, niin olisiko se 95 siinä vaiheessa sitten? Joo. Se laittaa niin. Voisi olla enemmänkin. 99. Niin, tai 7 tai 8. No juu. Onko se 98 on ollut aika perus tuolla Afrikassa? Mm. Riippuen tyyliin niinku kuorman painosta, mutta... Niin, no mä en ainakaan ottele mitään painavaa tähän. Mitä sä otit? No, mitä mä aina otan. Varmaan Airmailia saatana. Ei tällä kertaa, kun on medikaalia. Jaa. Mulla on lentopostia. Joo, kyllä. No se olisi ollut kyllä perinteinen, että joka kertahan mä oon niitä vienyt, kun on Joo. ollut tää synttärijuttu, niin se on aina ollut lentopostia. Joo. Jaha, sekin tiputellaan on kyllä alasta. Aika clickbaitti kun vittu. Kun eihän tää posti nyt lennä missään vaiheessa tätä matkaa, että... Ja ei vai, vedäpä tähän ramppiin vähän reippaammin. Miten olisi se 150? Niin. Sitten keräile tuolta. Ai, taittuu. Hidastinta vähän, niin ei käy ikävyksiä. Tosta se 95 nyt sitten. Mm? Oppas sä kaukana. No joo. Mä vähän tiputan. Mä laitan hetkeksi toi 97 tuohon noin, niin Juu, saa kiinni nopea. 85. Joo. Tossa meillä on... Tuu tohon 200, niin mä nostan takaisin normivauhtiin. Nyt mä sain täbiinkin esiin. Mä ihmettelin, että ei helvetti, mä en saa täbiä auki vittu. Oli siinä F11-moodissa vittu vielä. Niin. Mä ojaa 300. Etteriä. Tossa olisi tankki. Kato, mä en oo mukamas käynyt siellä. No en oo vittu minäkään.
ihan takuu varmasti on käynyt, joskus silloin alkuaikoina kävin, mutta tää on varmaan jotakin muutoksia tullut sen jälkeen. Joo, yksi muurahainen sinne lisätty, niin tuu Niin on. harvaksi koko alue. Oi, nyt on 90. Niin. Hirveen metelin pitää nuo renkaat. Mä tiputan se 95. On varmaan joku miseliini, kun kivikovat miseliinit. Joo. 7 vuotta vanhat. Juu. Vielä nää pyörii. Se on hyvä. Ja onhan nää vielä mustatkin. Niin, kyllä. Kyllä. Voit mun pois nostaa se 95. Alkaa ole 130. Ei pysty. Miksi ei pysty? Mähän otin sen täpän pois sieltä. Mä otin sen täpän pois. Eiks Eikö- muista, kun mä... Eikö sä saa 95? No en, perkele. Otta se sieltä täpistä vittu asetuksesta. No mähän otin sen pois, mutta... Ehkä se sun paskas ei vaan kuule kovempaa. No kun ei toi... Tai kulkeehan tää. Sori, mä painoin väärää nappia. Tää vittua sä painoit. Mä... Semmoista nappia, mitä ei tarvi painaa. No niin. Eikä kun mulla ei toimi ratissa napit. Niin. Tää on välillä sellainen diskopallo tää ratti, kun noi valot vilkkuu vaan tossa ja ne edestakaisin ja näin, niin mä oon joutunut laittamaan näppikseen tai tonne padille, niin Horitilaukseen vaan. Niin. ei saatana, kun on perse auki. Kyllä mä mieluummin syön. Otatko osamaksua, kato. Kyllä, näin jouluksihan saa, tiedätkö kaiken näköisiä, että tässä kuussa ei tarvitse maksaa ja... Joo. Jaha, tullaan tähän meidän kulmille. Päästään tuohon Karkuvuoren tunneliin, niin mä pistän torvet soimaan. Oi, kun ei saa pakoputkea paukkuun, niin pistetään torvet soimaan. Joo, ei oo suora putki. Hyi saatana. Noin. Sitten antaa vaan soittaa sitten tuonne Pääskylään. Kato, täälläkin on harmaata. No nää rampit. Joo. Mulla vaan niinku toi tavallaan vastaantulijoiden niinku tuloramppi. Harmaa. Joo. Ylöspäin on kiivetty, mutta alas ei tultu. Moi Jaha, mä ollaan kohta Jämsässä. Joo. Vaihto moottoriliikennetteeksi tämä. Joo. Tässä me ollaan menty 3 autoa rinnatusta. Me oltiin tuossa keskellä. Oikeesti. Joo. Se on veneitä. Oikealla. Tekis vielä katsoa tuo. Tuossa on tuo
keskikulutus. 37,4. Mä en muistanut nollata En mäkään nollannut. Kun tekis mieli vaihtaa tuota infotilaa, mutta perkele kun en mä tiedä mikä nappi se oli. Tässä nyt alkaa kokeilemaan kaikkia revitty. Joo, se kannattaa käydä jossakin live-jutussa lähteä niinku testailemaan näitä Juu, asioita, juu. että mitä mistäkin napista tulee. Juu, kohta Tossa olisi kokeillaan. tankki. Käydäänkö nesteellä? No ei käydä, kun se ei oo tien pielessä. Juu, ei voi käydä kun on tommonen sivukato. Juu. Kumpi toi, onks toi se neste vai selli? Ui. Ei perse. Vielä se pysyy mukana. Akeuti. Pysätäänkö hetkeksi johonkin tää perkele? Oli toi... Tiedätkö mihin se tallentaa ton videon? Niin oli Juu. levyllä missä oli aika vähän tilaa, niin... Juu. Katsotaan uudestaan. Ihan tähän näin. Juu. Ei oo väliä. Hätärit päällä ja sillä, että koko yhdistelmä on täällä Pientaren puolella, niin ei jätetä haittaa kyllä. Ja justiin kato viivan ulkopuolella. Kohtaan tuosta noin niin. Ota. Browse. Tuolla on 110 gigaa vapaana, ehkä se riittää. Voidaan mennä vähän liukkaammin, niin ei mene niin paljon tilaa. Juu. No ja sit mä... Toi nappi ja... Toi tohon noin ja... Rekkiä vaan. Voidaan jatkaa matkaa. Jaha, saa suorittaa. Joo, sit vaan. Takaisin on the road. Niin sanotusti. Heti vaan 95. Juu, totta kai. Totta kai. Voi olla, ettei tuu ketään kyllä vastaan. Mä luulen, että siinä kohtaa kun tulee noin... Mennään Oulusta ylöspäin, niin siellä voi olla, että kun ne menee tonne Ruotsin puolelle. Joo. Mä veikkaan, että Oulussa tulee ekat vastaan. Joo. Mulla on 16 pinnaa enää jäljellä polttoainetta. Hyvin pääsee. Ei oo mitään heikkoa. 400. 7,5.
Ei ihan pääse. Siankustakin on 84 pinnaa. Niin. Tosta vaihtu. Tai sä testaat ja vertaat. Joo. Zoominappi apua. Ei, tosta vaihtu toi. Juu. Älä nyt tulee mutkia, niin älä nyt hirveesti säädä. Kohta kolise. Hmm? Kolisee kohta niin, että huh. Ja niin kapenee. Onko sulla mappia? Ei oo mitään TMP-mappia auki. Noniin. Tuossa tuo navi auki, että... Ei ota lisää kilometriä. Hmm? Auto tankkaa tuolla. Joo, jos tähän nyt tulee, joo, se on tuossa tien pielessä, niin mä käyn siinä. Itekin voisin nää 200 litraa tankata. Onks tuolla jossain eläimiä ku hirveä mökinä kuuluu jostain? En tiedä. Vai onko ne eläimet mun pään sisällä? Se pieni apina. Joo. Ui, nyt kävi kyllä lähellä. Lähellä saa käydä, mutta ei osua. Toi kärryn keula meinaan kävi aika lähellä sun kärryn persettä. Ihanaa. Ei, nyt pääsee taas rangen mukaan 1300. 808, eikö mitä täällä on? Eikö 1187? Missä se on? Joko näissä on näissä tanan pienet tankit oikeesti? Onko mun Joo. puolesta kyllä vähän isommat. Muuten nää on kyllä kivoja nää Volvot. Ihania. Miksi siinä nelosessa on isompi tankki, saatana? Saattaa olla. Ja niitä pitää ostaa ne kaikki ne vanhat Volvo-mallit ennen kuin ne hävittää ne tästä pelistä. No juu. Jos tulee uusia mallia, niin vanhat talteen. Kyllä. Kohtahan se uusi DLC varmaan tuleekin tässä loppuvuodesta. Mm. Pääsee. En tiedä, tuleeko se Skandinaaviakin sitten siihen samalla jää. Ja Skandinaavia. No eikö ne sitäkin renkkaa? Sehän vissiin tulee nyt tässä niinku Niin nyt jo. Loppuvuodesta Niin. Nordicki. Mm. Niin mä oon ymmärtänyt. Joo. Vähän väliä tulee updatea siitä mikä Nordic Horizon vai mikä perkele sen DLC. Joo, mä en niinku ymmärrä koko ajan pitää ajatella kaiken näköistä. Kyllä porukat muistaa sen, että se on tulossa sieltä. Juu. No ehkä ne pitää sitä sillä, että tiedät sä isona asiana, niin ne tekee siitä koko ajan niinku updateja niinku pelaajille. Joo.
Ja yrittääkö se nyt sillä sitten herättää porukan mielenkiinnon? Kyllä. Jaha. Nyt ei kannata räplätä sitä mitään, nyt tulee semmosia mutkia, että... Elikkä tää ei ollut kehotus, että nyt ehdottomasti kannattaa... Okei, ei oo ei oo haasta Ne. sitten. Kato vaikka, yhdellä kädellä. Tuu, Netflix tosta tuille ja... Niin. Harmi vaan, että ei oo Netflix tunna meitä. Tos vähän vauhtia ehkä pois. Mulla on 93 nyt, niin ihan hyvin meni. Täällä Juu. pistetään 2 lisää. Limitti. Tossa pari sekuntia. Jaa, onko me 500 tultu jo näköjään? Joo. Eikä siinä vetoja vaan. Ei, me ollaan saatu aikaa kiinni. Vau, minuutti hei. Mitä ei ikinä missään maailmassa ikinä ei tuu onnistuun, että saat ajan kiinni. Varmaan olisi enemmänkin saatu kiinni, jos ei oltais tankattu. Onks tää nyt mun syy? Naishormoni. Juu. Voidaan ottaa pari pykälää lisää vauhtia, niin saadaan kuitattua se pysähtyminen. Kyllä ehkä et se muutenkin kuittaantuu. Tuossa kun on 80 vauhtia, meillä on 95, niin... Tääkin ihan turha kaistanvaihto, kun olisi vetänyt tuosta suoraan sitä keskikaistaan, se olisi tullut tähän omalle kaistalle takaisin. Näinpä. On Kärsämäellä nyt. Joo. Oi hitto, noi tulee truki-ilmoitukset tulee tuohon ruutuun päällä. Ja kaikilta kanavilta. Onneksi ei tuu riimaustella päällä, niin ei tuu viikomaksesta. Ai niin, se olisi kantanut jättää. Tekis niin mieli oikaista toi mutka tosta. Varmasti. Ei rikota liikennesääntöjä kuitenkaan. Joo, vittu parhaakin puhujat saatana vettää tällä ylinopeutta. Vähän. 80 ja 95, niin ei oo paraa sanoa mistään liikennesäännöstä kyllä. Siis tämähän on maan tapa. Juu. Aina voi vetää pienen ylinopeuden. Näinhän täällä tehdään. Vielä on Ouluun matka. Kato, justiin missattiin, se 2 kaveria tulee alas justiin. Niin, nelostietä. Niin. No juu. Saattaa toteutua se mun ennustus, että Oulussa tulee ensimmäiset vastaan. Vai onko siellä Oulussa ketään? Näet sä niin pitkälle? En näe. Jaha, tehdäänkö loikka vai kierretäänkö? Kierretään. Ei vedetä. Tää joutuu kiertämään, tässä on liikennemerkit ja kaikki tossa edessä, että sitten sinne ei enää mennä.
Tossa saattaa pari prosenttia damakea tulla tosta, jos oikaisee. Kokkola 94 kilsaa. Mm. Ne on 90 kilsaa. Täällä on kyllä joku pyöräilijä käynyt suunnittelemassa nää homma, kun täällä on näitä ympyröitä nyt joka paikassa. Joo. Vielä taas yksi. Juu, tässä näin. No, mä otan hidastimelle saman tien sitten. Ei manuaalilla vahingossa tuo. Painanut jarru ollenkaan tuossa. Liikenneympyrässä. Mm. Tuleehan se sieltä. Joo. Nyt on varmaan ihan hyvä väli, niin näkyykin, että jos on ne hiirenpaska jossakin horisontissa. Joo. Jaha, ja voi löysätä. Ampu ottaa vauhtia. Eikö se jostain rinnut kuitenkaan? Aika painolla aikaa ja käännetään hidasti, ei tarvitse kauhean montaa teppää laittaa, niin Juu. hidastaa aika paljon. Ja eipä ollut paljon tämä, no 10 tonnin painaa tämä Airmegi. Noniin. Ja mulla on 5,2. Noniin, nyt voi mennä näköjään. Sä sait sen kikottimen Joo, tää on vauhtiin. 95 jo vauhtia. Nyt vois varmaan ton ympyrän jälkeen niin taas vähän kiristää pari pykälää. 2 minuuttia saatu kiinni aikaa. No sillä justi, että vähän vielä pystyy rutista. Mä otan sen 98
Katson, kun sä saat sen vauhtiin, niin mä lähden sitten vasta repiin. Joo. Tän otetaan tää mutka tästä nyt ensin vähän rauhallisemmin. Ei siinä nyt himmalle tarvi. Selvä, ei tarvi. Tää voi vähän vetää näin formulalinjaa. Tosta noin. Laittaa niin. Tarvi mitään himmata. Vieläkö sulla range riittää? Juoksen nyt mutkia, helvet. On 980 range. Kyllä mun, niin jos suoraan mennään, niin tän keikan loppuun asti kyllä riittää, mutta ei sitten paljon muuta. Tää näkyy. Ollaan Oulussa. Tässä oli 98 kun ajelee, niin sai 4 minuutissa niin sai minuutin kiinni. Kyllä me nyt perillä ehkä ollaan 14.50. Niin, että onko sillä käytännön merkitystä? Tietenkin, jos on kiire jonnekin muualle, niin on, mutta muuten niin ei. Täällä on joku. Täällä on toinenkin joku. Täällä on 3, olit väärässä. Voi Jumpinen tulee tohon ympyrään. Just, voi ei, miten tässä selviääkö? Kato Afrikan Logistics. No niin. Jamaan. No niin. Kerkiäpäs. Niilläkin on jo. Pakko kai niitäkin on morjestella, kun tulee siellä niiden mailla ajeltua. No joo. Se on niinku. Sanoo takaisin näköjään. Sanoo takaisin se yksi. Ei. Mitä se sanoo? Että YouTube. YouTube. Joo. Joo, just näin. Ja lisää tulee. Mä sanoin, että niitä tulee Oulun kohdalla vastaan. Joo. Harmi, kun ei pääse tuonne Teppiksen puolelle tankkaa. Joo. Tuppisuu. Sillä oli vissiin aeromalli tosta noin. Sen muotoinen ainakin. Oli. Täällä on nää.
liikenneympyrät. No, tässä ei tarvitse hirveästi revitellä, kun laskettelua vaan. Sanapa sutkin kuviin. Jep. Tois polttoaineasema, tarviiko tankata? Kai sitä vois. No ei tarvitse. Tää yksi keikka saadaan yhdellä tankkauksella. No juu. On tää kyllä naurettavan pieni tää tankki. No vittu Nää juu. tankit. No mulla on joku 440 litranen vittu. Mutta silti parempi kuin sähkövatkai. No jep. Ei tarvi laturissa istuskella puolta päivää. Joo. Niin kauan kun on dieselmoottoreita, niin ajelen niillä. Piste. Olen vanha änkyrä. Aattele ETS joskus 2030 se vittu pelkkiä E-rekkoja. En tiedä. Sitten me työnnetään jollain kottikärryllä täällä vittu keittiöä. Skorpio tulee sivusta. Joo. Sieltä mun eteen kerkiä eikä sinunkaan. Tuleeko se edes tänne päinkään? Ei, se lähtee alaspäin. Tot vauhtia vähän. No niin. Alle. Noin. Punuaisia päin. No juu. Vasen kaissa. Kohta vedetään kilpaa toi viimeinen pätkä. Joo. Janu tulee. Juu, portin pieleen. Molemmin puoli. Nyt on pitkän matkaa hiljaista taas. Joo. Eikö ne tuu toista tietä alas tuolta? Niin, nelostietä juu. Niin. Eiköhän ne sitä tuu sitten sieltä.
harvemmin ne tästä tulee tätä 2.1. Tää tarkalle menee, tiedätkö, ja 20 pinnaa polttoainetta ja 300 jäljellä. Hei, nyt tulee joku ihminen vastaan. Tai en tiedä, onko toi. Kunhan se pysyy keskiviivan Norland. toisella puolella, niin se on helvetin hyvä. Norland Trucking. Onpas näitä Volvoja nyt täällä liikenteessä. Tiedätkö se mitä sä olit tohon tekstiin voinut lisää? No, 6V tai 6 year. en mä tiedä, onko sillä niin iso merkitystä koko tolle yhteisölle, että On no. niin, kyllähän kaikki tietää, ketä me ollaan. Juu. Nyt ollaan pellossa. Toivottavasti ei kirjaimellisesti. Ois meinaa vähän ikävämpi. Joo, ei. Ei tullut kyntöauraa meinaa mukaan. Ei tullut juu. Niin isoa tuohon lentoposti, että ei mahtunut konttiin kuule. Tai kärryyn. En mä tiedä, kävisikö noin lääkinnälliset rupsuttimet niin siihen hommaan. Niin en tiedä kyllä sitten. No niin, päästä se menee. Kiitos, Jouko. Jep, nyt se lähti kuule. Lempeä. No niin. Siinäkin saatana teollisuusalueella nimi. Hmm? Kato nyt, oli hyvä, että lähdettiin ajoissa, että ennen kuin tulee hämärä. Juh. Täältä onkin sitten helppo lähteä jatkaa, jos jatkaa, niin kun ei tule pimeitä. Joo. Oliko sulla se rekordi siis päällä? On. Sait sen jotenkin fiksattu? Tai kuntoon? En minä tiedä, mitenkä ne nyt tulee sieltä, mutta jääpä nyt talteen kuitenkin. Juu. Ja onhan mulla tossa toi Mm? Kolarissa ei paranne ajaa kolaria. Pola oikealla mä oon joskus käynyt. Mulla on nää kaikki harmaana. Mä en tiedä, kyllä mä oon omasta mielestäni käynyt multissakin nämä paikat. Niitä on päivitetty sitten varmaan. Niin. Mutta Huoltista ei oo kyllä päivitetty, että mulla on se ihan
Niin ja silti se on harmaa. Mulla oli se keltainen. Aa. Ja 200 olisi vielä matkaa. On siinä ja siinä, että onko 14.50 kohteessa. Voidaan saada 2 minuuttia pois. Se on mahdollista. Eli käytännössä kun ei olla 10 vailla perillä. Ei kyllä välttämättä. Jos 98 ajaa, niin saa sen 4 minuutissa minuutin. Niin siihen mä en niin kuin lasken tuon, mutta eihän siellä lopussa ajeta edes niin lujaa. Ei kyllä. Tiedätkö, eikö siellä ollut muuten tankki siellä ennen kuin käännytään niin sinne Ruotsin puolelle, niin mä voisin varmaan siinä ottaa lisää Niinkö meinaa? polttoainet, joo, ennen kuin käy haaveri. Paljon sulla on range? 333. On vähän Eli vajaa kato, 500. 200 on, kato, jää sitä kyllä, että ja no saahan sen kyllä sitten pois tullessa, jos tosta nyt jatkaa. Niin. Ei sieltä oikein muuten sieltä ei pääse pois, niin Voi helvetin sit limiittinyt saatana. Ootte saatu kiinni. mm. Nyt en koske tohon vakkariin. Vittu, ettei noin vauhdit tuu taas kelaan. Loppu. Pääsee paino. Nyt. Joo, ja kato, tankin merkkivalo syttyi. Ai ja. Ja tohon tablettiin. Ei vittu, täälläkin taas joku saatana sit limiitti. Oli ton perhana firma kohdalla. Erkeekö, saiko sä sinne 98 jo vauhdin päälle ennen kuin se himmas? Taisin saada. Ah, Tos vakkari ollut koko aika vähän. ei tuu ketään, saa Oi, vähän siinä onkin oikoa. meikästä kuva siinä taulussa. Joo. Mistä tunnistit? Silmistä vai? No juu. Eikö partakarvoista? Joo. Puh. Mitä, onko sä pelkillä nappuloilla elänyt vai Juu, märkä ruokaa pistänyt suuhun vittu. Joo. Oho. Vähän vähemmäksi niin.
Tää oli sitten tällä erää Jakoringin viimeinen ajo, koska nyt jäädään tauolle Näinpä. ja touhutaan sitten muissa merkeissä. Kyllä se porukka sitten huomaa, mikä se on, mutta... Kato. No. Hyvin kyllä pysyy renkaat tiessä. Näyttää Kattele... trukissa kello vielä 14.49. No, chanssi on vielä. Kohta varmaan vaihtuu. Nyt vaihtuu. Jaa, mulla näyttää 14.51. On 14.50 näyttää. Koneessa ja truki. Himmaamaan jotain. Ei mene pitkäksi. Yhdellä jarrutuksella. Eikä pumppaamalla. Himmaa. Oi juman kautta kun kiiraa. Noni. Pääsenkö ohi? Kerkiäkö? Kukaan ei huomaa mitään. Jaha, mikähän mä ottaisin tohon. Suoraan tohon eteen. Mulla se toka laituri siinä. Juu, Oikea. mä lähden karkuun tästä, että pääset. No. Oi. Kärryn keula ei ottais tonne laituriin. Jatkako vai jääkö tähän? Ai mitä? Jatkako vai jääkö tähän? Live. Niin. On pakki. Eikö ykkösellä purkki? Purkkiin vai kulhoon? Mä mennään ihan liikaa tänne näin. Onpa persettä. No kyllä se ovien väli tohon meni kyllä niinku... En tiedä osuko sinne seinään vai osuko stoppareen. Keltainen viiva näkyy. Taaskaan. No nyt se menee niinku... Se on hänessä siinä tosiaan. Noin. Se oli semmonen homma. Kiitos Riksa, kun lähdet vielä mukaan No juurikin näin. ja kiitos palvelusvuosista ja omasta panoksesta yhteisön eteen. Puoli päällä. Että kummalle puolelle meet, että yritätkö NG vielä tonne toiselle puolelle? En mä tuun tähän ihan kyllä.
tultiin vähän jännä äräkästä kokahtaa, kun Ei mikään kolahda. peräykitys tuolla. Tommonen ammattilainen kun on, niin mitenkä se nyt osuisi mihinkään. Näinpä. Niin. Semmonen. Mä sammutan tän talletuksen tähän.